Eroavia ja eronneita pareja katsellessa saattaa syntyä aika voimakas kokemus siitä, miten kovasti kaksi ihmistä voivat vihata toisiaan. On itse asiassa jännittävää, miten syviä ja repiviä hyvin monet aviokriisit ovat. Modernina aikana asioita halutaan ratkaista keskustelemalla ja kristillisessä kulttuurissa ja keskiajalla on sitten harrastettu hieman toisenlaista ratkaisutapaa, nimittäin kaksintaistelua. Kaksintaistelu ja syvä keskiaika tuovat mieleen sukupuolistuneet ajatukset, jossa kaksi ritaria taistelee kunniasta keskenään. Kuitenkin, etenkin nykyisen Saksan lähialueilla ja Saksan alueilla on harjoitettu myös aivan toisenlaista kaksintaistelua. Asetelmaan. Avioriitojakin voitiin setviä kaksintaisteluun. Kaksintaistelut olivat silloin tietysti vähän samantyyppistä hyvää katsottavaa kuin mitä Dr. Phil-kulttuurissakin, kun niitä setvitään televisiossa, ja ne ovat itse asiassa vain aavistuksen verran väkivaltaisempia. Näistä kaksintaisteluista löytyy viittauksia muutamiin tämmöisiin kaksintaisteluteoksiinkin, eli toisin sanoen pystyisit teoriassa harrastamaan hemaa sillä tavalla, että se erikoistuisi muutamaan näin manuaaliin, jotka esittelee pelkästään näitä tämmöiseen kyseiseen tilanteeseen määrättyjä kaksintaistelutekniikoita. Ja niistä löytyy sitten selkeitä yhtäläisyyksiä, jotka kertovat siitä, että miten puolisot on laitettu kaksintaistelemaan ja sitten toisaalta minkä näköistä tekniikkaa siellä sitten on käytetty. Ensinnäkin sekä mies että vaimo puettiin hyvin tiukkaan nahkapukuun. Ja toisaalta naisille annettiin vähän tämmöinen sukkaa laitetun kiven tyyppinen aseratkaisu, eli tämmöinen hiha tai pussi, jonne laitettiin kivi. Naisille näitä annettiin 3 kappaletta ja miehille sitten annettiin 3 puista nuijaa. Ja kaksintaistelussa kiinnostavaa oli se, että mies oli vyötäröään myöten tai jopa syvemmin aika pienessä kuopassa, eikä hän saanut poistua siitä. Ja poistuminen johti 1 nuijan menettämiseen. Nainen sen sijaan sai liikkua. Ja nämä ei ollut mitään kauhean huvittavia tilanteita, koska hävinnyt joko kuoli siinä taistelussa saamiinsa vammoihin tai sitten hänet teloitettiin. Kiinnostavaa tässä on se, että kun nämä manuaalit esittää näitä kaksintaistelutilanteita, niin niissä neuvotaan sekä naiselle että miehelle tekniikoita ja vastatekniikoita toisiinsa. Toisin sanoen manuaalin tekijät eivät ole hakeneet pelkästään miesnäkökulmaa, tai sitten olen myöskään toisaalta hakenut näihin kuvauksiin mitään eksotiikkaa tai huumoria. Eli esimerkiksi näitä naisia ei ole mitenkään erityisesti seksistetty. Nämä tekniikat on asiaan kuuluvia ja tehokkaita. Eli nämä ei ole humoristisia, vaikka nämä saattaa semmoisena nykyajan ihminen kokeakin. Myöskin tietysti nämä tekniikkavalikoimat jossain määrin kuvastaa näitä aseita, jotka on mielenkiintoista kyllä erilaiset keskenään. Eli useimmitenhan se oli kaksintaistelussa nimenomaan siten, että molemmille puolille annettiin hyvin samanlaiset aseet ja hyvin tasapuolinen tilanne ja saatiin jopa säätää, että miten ne asettoituu aurinkoon kohden, jotta se olisi niin, että pelkästään taito erottaisi nämä kaksinkamppailijat toisistaan, koska siinä vaiheessa ajateltiin, että se olisi sitten se reiluin kaksintaistelu, jossa se Jumala vähän niin kuin sanoo sen viimeisen sanan. Tässä tietysti sitten on varmaan ajateltu, että nainen on ollut tottumattomampi taisteluun ja sen takia tämä mies on laitettu sinne kuoppaan. Ja tässä on aika mielenkiintoinen lopputulema tästä, eli kun mehän ajatellaan helposti, että naiset olisi passiivisia ja muuta vastaavaa, niin tämä, sekä tämä naisen rooli että hänelle annettu ase johtaa siihen, että heidän kannattaa olla tosi aktiivisia ja hyökkääviä. Koska tämmöistä sukkaa laitettua kiveä on tosi vaikea torjua. Sä torjut sen, niin se hyvin helposti kiertää sen aseen ja tarttuu joko sun käteesi tai menee siitä huolimatta esimerkiksi sun päähäsi. Toisaalta naista myös rajoitetaan vähemmän, jolloin hän sitten joutuu lähestymään sitä kuoppaa. Toisaalta hän voi kiertää sitä kuoppaa hyvinkin villisti ympäriinsä ja muuta vastaavaa. Toki tässä on sitten jännä huomata, että esimerkiksi Stalhoffer suosii tämmöistä puolustavaa asetelmaa, joka sitten vähän niin kuin suosii enemmän sitä miestä kuin sitä naista, koska tämä Stalhofferin ajatus perustuu nimenomaan siihen, että käytetään sen hyökkäävän hahmon haavoittuvuuksia hyödykseen. Ja sitten myöskin nämä naisen tekniikat, joissa hän päihittää tämän miehen, on tällaisia reaktiivisia, joka sitten on
tietenkin semmoinen talhoperin tai tekniikka valikoima ja näkökulma on vähän näppärämpi miehelle, koska nainen joutuu aktiivisesti tulemaan sen miehen lähelle voidakseen hyökätä, kun taas mies voi vaan lähinnä pitää sen suuntaman silleen, että se on sitä naista kohde. Koska nämä aseet ja asetelmat on erilaiset, niin sitten näissä on tietysti aika erilaisia nämä niiden hyökkäystekniikat. Ja esimerkiksi on huomattava, että mies joutuu hyökkäämään sen naisen polviin tai haaruksiin, kun taas tekniikkavaihtoehdot naisilla on enemmän päähän lyömistä. Ja sitten toisaalta juuri sen hyödyttämistä, että sen sukkakiven saa kietoutumaan vastustajan käden ympäri ja muuta vastaavaa. Tietysti sitten tässä on kaikkea semmoista hienostunutta käytöstä, missä nainen voi tarttua miehen päähän ja sitten kuristaa tätä sillä sen aseella. Ja se on tietysti ymmärrettävää ja sen voi tehdä tämmöisellä kietoutuvalla esineellä. Ja sekä mies ja nainen sitten tarvittaessa täydentävät tilanteitaan painiotteilla ja muilla vastaavilla. Erikoista on se, että nämä manuaalit toistaa tätä kaksintaistelumateriaalia suhteellisen myöhään. Eli puhutaan 1400-luvun loppupuolelta, niin löytyy aika paljon teoksia, joissa on näitä kuvauksia ja ohjeita siihen taisteluun, että miten tämä mies ja nainen taistelevat keskenään. Mutta kuitenkin nämä kuvaukset, joita sitten löydetään muissa yhteyksissä, niin on vanhempaa tapaperinnettä. Toisin sanoen tavasta tunnetaan aika myöhäisiä kuvauksia, mutta ne ei ole silloin näitä kaksintaisteluoppaita, vaan on nimenomaan sitten kuvauksia, miten joitain on tuomittu näihin kaksintaisteluihin. Ja onkin ihan mahdollista, että nämä tekniikat on näihin kaksintaisteluteoksiin kopioitu jostain vanhemmasta lähteestä ja sitten tai perinteestä. Eli ei ole välitetty kontekstista, vaan se on semmoinen tapa ollut, että kun opettaja on opettanut oppilaalle, niin oppilas on oppinut ja sitten ei ole välttämättä välitetty siitä kontekstista niin paljon. Ja jos se on ollut riittävän hyvää kelvatakseen suuressa valtakunnassa nimeltä Sacrum Romanum Imperium, se on riittävän hyvä heillekin. Ja siksi jotain 1200-lukulaista materiaalia löytyy teoksista vielä tosiaan lähellä 1500-lukua. Tietenkin siinä on varmasti osa syynä sekin, että sukupuolten väliset kiistat ja perheriidat on aina jollain tavalla kiehtovia ja niihin liittyvää läpsimistä on hauskaa päästä modernakin aikana katsomaan vaikka näissä tällaisissa Dr. Phil-tyylisissä ohjelmissa.